vielä on ottanut töistä vapaa, että tällä huomioon dokaamaan. Se oli siinä. Katsotaan. Niin kuin sanot meille. Ehkä toisinpäin. Puoli minuuttia mennyt. Minuutti mennyt. Kaksi ja puoli mennyt. Joo, kippaa, kippaa! Päälle, päälle! Eikö sitä etua tullut? Oli kyllä tosi edullinen tilanne. 4 jäljellä. Nolla nolla tilanne. Kolme ja puoli minuuttia jäljellä. No toi on vaan pahempi. Niin, sen täytyy sanoa sen, että mun mielestä se on kyllä niin paljon tahoja. Kukaan ei liiku. Kolme minuuttia. Nyt käännä se! Käännä, käännä! Siellä on kaksi ja puoli jäljellä. Liikettä. Kaksi jäljellä. Hai hai.
Hyvä! No niin. Minuutti 40. Noin. Kyllä.